No, morjesta, morjesta. Täällä on aika paljon näitä lahjoitettuja kahveja vielä täällä. Että aika ikävä juttu, kun ei ole nyt niitä oikein päässyt vielä juomaankaan oikein, että kun tuppaa meneen aika niinku sekasit kahvin juomisesta. Kyllä mä muuten joisin kyllä mielellään aika runsaastikin näitä, mutta oikein tätä New Yorkiakin on tässä pitkästä aikaa. En ole pitkään aikaa tainnut itse tehtyä New Yorkin kahvia juodakaan. Että. Ja sitten tämä etenkin kiinnostaa, tämä pikkujuhlamokka silkkinen, tämmönen marjainen ja vivahteikas. Marjainen ja vivahteikas. Toi kuulostaisi kyllä aika hyvälle testata. Mutta en tiedä, pitäisikö vaan sitten katsoa nyt, mitä tuolla lääkärissäkin sitten tehdään noita ratkaisuita, mutta että koittaa vähän niinku väkisikki vaan juoda niinku sitten silloin tällöin noita, että koittaa vaan sitten niinku, no en tiedä, se on aika ikävä juttu, jos se on niinku nukkumisen kustannuksella sitten tuo juominen tapahtuu, niin se on aika kyllä huono juttu sillä lailla, että aika huono juttu, mutta en tiedä, jos nyt tulisi ainakin niin kuin vähän juotua, niin kuin testattua noita ja sitten jättää ne vaan sitten niin kuin kaappiin vaan sitten pidemmäksi aikaa, niin joskus silloin tällä harvemmin sitten juo niitä, mutta juu, ei tässä mitään ihmeempiä, niin palaillaan sitten, joo. Heippa.